Se on tulkki ja se on piikki ja se laitetaan sähkörasioihin ja ei tarvitse käyttää mittanauhaa ollenkaan, kun rasiareikiä mitataan. Että se levy painetaan sitä rasiaa päin ja se tulkki toimii siinä ohjurina. Se piikki merkkaa sen taakse sen jäljen ja sitten porataan läpi ja painetaan levy seinään ja se on keskellä. Se ei todellakaan tarvitse mittanauhaa. Olen tehnyt 25 vuotta kirvesmiehen töitä. Teen uudiskohteita ja korjausrakentamista. Pääsääntöisesti rakennan yksityisille, mutta myöskin isännöitsijöille. Rakentamisessa on se mahtavaa, että siinä näkee sen käden jäljen ja eihän sitä enää nykyään kauheasti, jos joku kehuu, niin ei sitä oikeastaan notera oikein miksikään, että se on niin jo peruskauraa, mutta se on hienoa, että asiakkaat tykkää. Että se on mulle ykkönen se, että asiakkailla on hyvä mieli ja ne voi suositella sitten eteekin päin mua. Että. Monesti kun rakentaa, niin aina ajattelee, että mitä kohtia voisi tehdä sillä vähän helpommin, että pää raksuttaa aina ristiin rastiin aina kaikkea. Ja sain sen idea joskus, tein yhdelle ihmiselle, tein semmoista toimistotilaa ja siellä oli tosi paljon niitä rasiareikiä ja niissä rasioissa oli kaikissa rappaussuojus. Ja mietin siinä, kun tein sitä, niin ajattelin, että miksei siinä voisi olla piikkiä keskellä siinä rappaussuojuksessa. Se idea sitten lähti, mä rupesin sitä kehittelemään ja tein prototyyppejä, tilasin muovia ja sulattelin kotona niitä ja sain sitä hahmoteltua semmoisen hyvän prototyypin siitä ja mulla oli hyviä ystäviä, jotka teki vähän paremman prototyypin ja sitten mä sain sen Porin tehtaalle ja siellä suunniteltiin se lopullinen versio. Ja alkuunsa silloin kun se tuote tuli, niin sehän testattiin muutamaan kertaa ja sehän meni halkesko näkkileipä. Löydettiin yhteistyössä sellainen materiaali, että se kesti ja takapuolta vahvistettiin, ristikoita vahvistettiin, jotta sitä tulee todella kestävä. Ja se on niin kestävä, että sitä pystyy käyttämään jatkossa. Se ei ole mikään kertakäyttötuote. Rasiatulkkia myydään tällä hetkellä, se on kaupoissa myynnissä 5 kappaleen hyllypusseissa. Ja se on oikeastaan sellainen minimimäärä, mitä kannattaa ostaa, eli se hyllypussi todellakin. Mä oon laskenut sen niin, että se 5 kappaletta on hyvä, koska levyn taakse voi monesti tulla se 4-5 reikää. Tarkoitus olisi tuote viedä todellakin ympäri Eurooppaa ja kyllä toivon ihan Amerikkaan myöten, että se saisi eteenpäin. Ja kehitteillä on muitakin ideoita tähän tulkkiin liittyen. Kaikki se, mitä mä kehitän, niin keskittyy siihen, että se mahdollisimman paljon helpottaa sitä työtä ja nopeuttaa sitä työtä.